Menomaan omista omistajaohjausta vastaamaan valtiyhtiöihin, kun hän sanoi, että hän tulee puuttumaan johdon palkkausjärjestelmiin. Näihin sietämättömiin palkkioihin, joita, joita johto saa korkeiden palkkojensa päälle, kun heidän työmoralinsa on muuten niin heikko, että he tarvitsee kannustimet vielä päälle saadakseen kunnon tuloksia aikaiseksi, jotka on puhutaan miljoonista, niin olisi ollut kiinnostavaa, olisi ollut kiinnostavaa, että Ollila olisi pikkuisen enemmän eritellyt tätä ilmiötä. Nokia on ollut yksi keihään kärkiä Suomessa avaamassa tämän sietämättömän tilanteen, jossa meillä on optiomiljoonat rakennettu järjestelmät, jotka on täysin käsittämättömiä, että ihmisten elinikäiset ansiot tiellä tienataan hetkessä. Joku tekee koko elämänsä töitä, eikä saa sitä lähellekään sitä, kun joku johtaja hänen tarvitsee kannustimen tehdäkseen sitä työtä, mistä hänen muutenkin maksetaan korkea palkka. Tämä murentaa suomalaista työmoraalia uskomattoman paljon. Hieno mm. Hienoa, mitä Nokia on tehnyt, mutta tässä suhteessa Nokia on ollut erinomaisen huono esimerkki.